Pinvoimalassa olivat hei hei jäbä niin, miehet istuskelemassa kahvitauol tauol niin, ja yhtäkkiä huomattiin, että fuusioreaktori sattu pieni puff, ja sitten sattu jump, ja yhtäkkiä hyppäsivät miehet tuolestaan, ja sanovat, että nämä kaikki tuotteet pitää loppusijoittaa, mitä me oikeastaan tehtäskään, tässä tilanteessa mä en kun kohta kaikil syöpää ja muuta. Aivotoimintaa hämärtävää juttua alkaa kohta leviaan tänne ilmaan. Ja sitten mitä me vittu saatana tässä tilanteessa tehdään, sano se toinen, sitten sano vaan toinen, että hypätään saatana helikopteri vaan ja lähdetään lentokentälle ja sanotaan, että me ei tiedä teistä mitään. Ja sit sen jälkeen lähdetään vaikka vittu kuuhun juu, jätetään tää planeetta takse ja lähdetään SpaceX:llä to the moon. Tappasko tää vittu planeetta niin vaan. Sitten lähdetään johonkin vittu Marsiin vaan. Ja sanotaan, että vittu parempiikin varmaan on vittu palloja tässä vitun universumissa. Ja niinhän niitä on eksoplaneettoihin meikä vittu kontaktei on. Ja vittu alieneihin ja saatana vihreisiin miehen taivaalla, jotka lentää niitten vittu lentävillä lautasilla. Mä oon totuus etsivä, klikkaa subscribe. Mä oon vittu mestari saatana, tulkaa mulle vittu buukkaamaan vaikka esiintymis niin, ja vittu siitä joudutte maksaa meikälle 100 miljardia. Mä oon vittu villivapaa niinku amerikkalainen vaan, ja kaikki naiset alkaa nyt vittu tanssimaan. Ja sitten siinä vaiheessa kun meikä sanoo niin, että ottakaa ihan rauhallisesti ja hengittäkää please.